Sanotaanko näin, että mä en tehnyt mitään, mitä sä et olisi tehnyt mulle. Hei, kun syötetään noin lapaa. Niin. Mitä siellä? Siinä ne lapponjat osoittaa menosuuntaa. Kai se tuo pohjoinen on tuolla päin. Niin lähdetään sinne päin. Näyttää vilmingot siinä, vaikka niissä ei merkkiä näykään. Saatiin tämä Karinakin ammuttu aika täyteen tavaraa. Ja seuraava Tetriksen pelu on tuolla Jokijousilla. Takaikkuna. Paronin luona. On kyllä niinku ihan piukas. Saa katsoa miten meidän käy. Mutta mahtavaa lähteä taas. Aivan mieletöntä. Reissu on taas kerran alussa. Ai että. On vielä kuitenkin. No. Saavuimme Jokioisille. Täällä Jari Petrillä on jo paketti valmiina. Olipa hyvä, että olitte vähän myöhässä. Menikö vähän pitkäksi vai? Ei, hei. Muistatko ottaa työkonetta mukaan? Mä sain just lähetettyä postin. Ai et tienettä. Okay. Nyt ollaan syöty jauhelihasoppaa kuule ja oli Vimosen päälle. Kiitokset ja terveiset perheen päälle. Oli erittäin hyvä. Erittäin hyvä soppa. Nyt jaksaa mennä tuota Tetristä pelaamaan. Kyllä. Missäs me mennään, pojat? Jaarno, missä ollaan? Mentiin just Oulu ohi. Käytiin hakemassa vähän lisää droneen videopoveria ja kuunneltu musiikkia ja katsottu kun Jari on ihan joku hullu. Nyt se vähän rauhoittui. Oh yeah. Oh yeah. No niin Jari, nyt saavuttiin. Oli urhoollisen työ. hyvä ajaa. Yllättävän hyvä. Me oltiin ihan tyytyväisiä tuohon ajoon. Me oltiin todella tyytyväisiä. Ainakin tällä kameralla. Kato, Niin. tätä kyljistä valuu lumet. Niin. Vähän jouduttiin väistämään aura-auto. Tuolla ensimmäisen leiripaikalla. Nehän painavat kiitos. Pari, mä en tiedä, luoteen tavainen. Mahutaanko me? Pistetään tarppi tähän pystyyn. Puoli metrin lumeen saadaan, niin Mikä on plan? tästä rakentuu. Tarppi. Tuolta kun tulee vissiin. Eikö tuolta tuu vähän niinku tavara? Joo. Niin se olisi niinku se matalampi puoli ja tän. Kyllä. Olisiko se nuo 2 puuta tossa? Toi kuusi ja toi koivu. Niin. Mallaa. Kuuntelemaan mitä Jani Pietarilla on kerrottavaa, kun me ollaan nyt tehty ensimmäiset pienet etapit tässä näin ja ensipurasu ja kaikkinensa hommaa aluillansa. Niin Käyttääkseni teikäläisen termiä, alku oli kankeamman juutun lumihankkeen. Niin.
oli aikamoista. Onneksi oli myös mäen laskua, Niin, koska yleensä kun jo nousee, niin myös pääsee laskemaan. sehän vähän yleensä menee näin. Mutta aika hieno aloitus silti. On. Ei mitään. Täydellinen päivä. Ei tässä ole mitään hätää. Ennen kaikkea mä oon tyytyväinen tähän omaan geariin. Niin, tuohon Toimii Lahtioon. niin kuin ennalta on ylös kirjoitettu ja Joo, ylös ennalta sovittu. Sepä. kyllä ihmisen kelpaa. Onko ruoka hyvä? No tää nyt ei oo mikään. Mutta mä aloitin sitä huonommasta No vaihtoehdosta. niinhän se kannattaa. Säästetään paremmat myöhemmäksi. Kyllä. Pidettiin juurikin pieni vessatauko. Ja ilta alkaa olla vähän myöhäinen ilta, niin tässä ruvetaan harkitsemaan seuraavaksi kodan laittoa. Meidän pitäisi löytää toi suo vielä, niin sitten on ollaan paikannettu itsemme täältä mettästä. Tällainen pitkulainen suo. Pitäisi olla ihan vähän matkan päässä, mutta ei se ole löytynyt vielä. Mut joo. Tosiaan suo löydettiin ja nyt tampataan sitten taas kerran se pohja. Suo on tuolla vähän matkan päässä, mutta tästä nyt sitten alkaa tää touhuuminen seuraavaksi. Sitten kota pystyy ja kello 8 ennen kuin me saadaan ruokaa. Helppo kellään. Joo. Tätä sit hetken aikaa. Joni tekee meille peurapataa ja Ei oo peura. no pataa kuitenkin. Poro. Poroa ja on vähän on pikkasen tällainen niinku heikko happi tässä niinku alkaa olla nälkä ja heikottaa ja pääsärkeä ja vähän alkaa olla takki tyhjä. Vaikka ei kauhean monta kilometriä tultukaan. Mikäs Jari mietteet? Mietteet on väsymys. Joo, oikeastaan siis mielestäni mitenkään erityisen raskas päivä ollut. Mutta se, että kun tuossa on ollut 1,5 ajopäivää ja 2 huonosti nukuttua yötä, niin kyllä se verottaa vaan miestä. On kyllä ihan virta on todella vähissä. Aivan jumalaton väsymys. Jani Pietari taas teki meille maittavan poro stroganoffia. Mikäs on nyt meininki, kun vatta täynnä? Ihan hyvä. Ei tässä nyt saattaa se rupeaa jossain kohtaa väsyttää, mutta kyllä tässä pieni jälkiruoka on paikallaan. Rommille kai esiin. Rommi kahkai, että. Olemme heränneet tähän aamuun. Ollaan puurot syöty ja keitellään lounasvedet vielä ja ruvetaan pakkaamaan ja lähdetään kohti Härkätunturia. 8 kilometriä matkaa ja koko tää paketti vielä kasaan ja
On tullut lunta koko yö ja pakkanen tippu 6 asteeseen. Oli 13 parhaimmillaan. Oli vähän lämminevää itse asiassa. Niin Jari. Me pikkuhiljaa kamat kasas. Jep. Täytyy sanoa, että oli kyllä semmonen aamu, että olisi voinut vaikka olla ja pysyä paikallaan. Niin. Niin. Kotaa siinä pystyssä. Jani on melkein valmis ahkionsa kanssa ja siellä pistetään Jari vehkeeseen kahvipannua. No, Jari saa itse katsoa heti parhaiten. Ollaan lähdetty matkaan. Jari kyntää ja Janilla vähän pulkkaongelmia. Ei meinaa pysyä suorassa. Mut saas katsoa taas mihin tänään päästään. Keli ei ainakaan ole helppo. Uutta lunta on tullut koko yön. Ja mennään minne päästään ja katsellaan sitten elämää uudestaan. Kivaa tää silti on. Eikä ole kauhean kylmä. Jos olisi kylmä, niin ehkä olisiko parempi, en tiedä. Se olisi niin kova hiki. Aina jotain valitettavaa. On pientä mäkeä tässä näin. Nää on pirun hankala mennä. On vaan niinku tiukkaa tekemistä. 30 kiloa raahata perässä, jos riittääkään. Jani liukastelee siellä. Janilta on kaikkein vittumaisit, mutta näyttää se olevan tuolla Jarillekin aika vaikeeta. Vaikka sillä on tervasukset. Niin. Jari tulee tuolta. Nyt mä oon päässyt kyllä niin äärimmäisen helpolla. Mulla on seinäpito. No hiihtoa saatana. No. Ainakin saat kuntoilua. No. Sieltä on Naumanen tulossa ähkimään. Eipä nyt kommonen nyppylä ole, mutta kyllä se vaan saa vähän duunia tehdä, että pääsee ylös. Suominenhän täällä on ensimmäisenä tietysti ollut ahkionsa kanssa ja käy sitten pikkusen jeesimässä meitä polosia. Anna mennä! Come on! Vähän vielä! Tulee! Oi ja Kläpo on maalissa! Se oli sitten viimeinen tämmönenkin rinne. Suksi. Varmaan. Enempää näitä. Ei tuu. Täytyis miettiä. Löydettiin joki. Se väijyy tuolla ja se on niin korkeat penkereet, että ei, siinä on juoksevaa vettä. Että täytyy lähteä etsimään sitä kohtaa, mistä päästään yli. Ja ahkiot on tässä nyt vierekkäin ja ruvetaan syömään lounasaikaa. Jari syö. Aivan erinomainen maku.
Ei ois kuin puolet matkasta näin, niin ollaan kämpällä. Ai että, vitsi kun päästään kämpällä. Häh? Mitä sanoi Jani Pietari? Siihen on tehty töitäkin. Äläpä. Joku positiivinen katto jätetty ekan päivän varmilla kämpällä. No sen mä tiesin, että eka päivä se on, mutta mä ajattelin, että 2 päivää se voisi olla. How wrong was I? No mutta. Minut pistään sitten reissun jälkeen 70 raipaiskua. Vai mitä Jari? Ai vasta reissun jälkeen. Jaha, eli kämpällä. Ollaan kavuttu jo jonkun aikaa ja vielä löytyy täältä sopivia rännejä mitä mennä. Varmaan semmonen kilometrin verran ehkä vielä kämpälle. Mutta kyllähän tämä maisemiltaan on taas, on kyllä niinku ollaan keskellä ei mitään. Mikä pitää paljastaa? Tyhmyys. Nyt on enää 200-300 metriä matkaa kämpälle. Tultiin tuossa poroaita. Tultiin reittiä pitkin ja hyvältä näyttää. Reittiä ei ole kukaan tullut kyllä varmaan en tiedä koko talvena ehkä. No eihän. Mut kuitenkin ei ainakaan nyt ole tullut, eli kämppään pitäisi olla melko varmasti tyhjä. Niin, mutta sieltä on aika pirusti pidempi matka. Kun sinne kato Naruskaanhan kun Tuntsaanhan ei päässyt autolla. Joo. Vihdoinkin mökkiyö. Nyt saadaan kamat kuivaksi. Mieshuolto ja varustehuolto ja saadaan vähän lepoa enemmän. Toi kodassa lepääminen on vähän aktiivinen levoksi. Harmillinen takaisku. Niin. Meillä on saunapäivä. Ei juman kekka sentään. Tätä ei kyllä, tästä ei puhuttu. Tästä ei ollut kyllä mitään merkintöjä. Ei. Eikä juttu ollut. Pääsee ehkä pesemään kainalot. Ja sit loput me tiedetäänkin. Tää on oikeesti tilaa. Tää on oikeesti todella iso. Tuolla on 5. Puita ei oo ja vaikka täällä on kunnon kokoinen kamina ja siis ei mikään kamina vaan toi on niin oikeesti taitaa olla ihan oikein joku modattu niin saunan kiuas. Sitten täällä on lisää. Tää on törkeä kokoinen. Tänne mahtuisi hetkinen 20 ihmistä. Ei nyt ihan 10 ainakin. Jarilla on nyt portaat. Kytätyt taitaa vittuiluvideotakin. Mitäs sä oot nyt ollut mieltä noista Vilmingoista? Olis ne nyt niinku huono ostos, hyvä ostos vai ihan semi-hyvä ostos? Ja tässä on vähän sama juttu kuin aina kaikkeen vähän uuteen, että ne on ihan helvetin hyvä, kun ei tiedä mihinkä vertaa. Just näin. Ja kannattaa pysyä siinä. Niin. Tai sitten voi olla, että nämä on ihan helvetin huonot, kun ei tiedä mihinkä vertaa, että miten vaan. Mutta välillä lipsuu, välillä pitää, välillä luistaa, välillä ei luista. Joo. Mutta semmoista se elämä vähän on. Se on pitoa ja luistoa. Ihan lipsumista ja Ylämäkeä ja alamäkeä. Hiukan on liikaa tervaa. Aamulla kun oli kovemmin pakkanen, niin silloin luisti paljon paremmin. Tuo pakkanen laski, niin se rupesi taas vähän kerää vähän lunta ja jäätä. Mutta sanotaan, että parempaa suuntaan on mennyt luisto. Ja hyvä, etten tehnyt niille mitään. Tehdään tämmönen iso. Joo. Sitten täällä ollaan Härkätunturin tuvalla etsimässä taas vettä. Ensin kaivetaan Ai. metrinen kuoppa. Pahat näyttää kuule. Niin tuli heti maata vastaan vai? Joo. Kauhea duuni ja sitten kuitenkin vesiperä. Kokeillaan vielä jääruumin kanssa. Se voi olla, kun tää on tänne
Tää on todennäköisesti tämmönen niinku soinen mäki tässä näin, niin mä veikkaan, että me ollaan niinku pohjassa nyt. Kyllä. Ehdotus olisi sellainen, että lähdetään tästä käymään siellä Värriötunturissa ja siellä huipulla, 3. ja 4. Otetaan eväät messiin, hiihdetään sinne ilman ahkioita, laskeudutaan takaisin tänne. Sinne seuraavaan kämppään suoraa reittiä, siis niin kuin, tavallaan tuollaista niin kuin hiihtoreittiä, niin Palttieralla 6 kilometriä ja Jari sanoi, että reittiä pitkin kuulemma 9 kilsaa. Ja se reitti nyt, ainoa mikä siinä reitissä on, niin siellä menee semmoisen yhden isomman joen yli, niin se voi olla se niin kuin hyvä asia seurata sitä reittiä, mutta sen jälkeen niin voi painaa. Mikäs toimitus sun tässä meillä? Tässä on aperitiivi, punajarommu. Väkisikin tuo ympäreihin. Härmä väki. Hymys ja suin. Skölbelen saken. Hienosti oot vetänyt ensikertalaiseksi. Taas isikin on täällä. Kiitos. Tervetuloa Jarin kokkikouluun. Mitäs sulla täällä on tänään? What's cooking? Tehdään tänään tämmöstä. Itse asiassa mulla on tämmönen pieni twisti tuohon muusiinkin kyllä. Aha. Mutta me tehdään ihan jauhelihapihviä. Joo. Ensin pilkotaan valkosipulit. Vähän ollaan oikastu ja me käytetään tommosia kuivattuja sipuleita, mitä on siellä. Ja sitten on ihan tommoista HK naudan paistijauhelihaa. Saattaa sisältää mainoksia. Ja kun kerran tällä talvivaelluksella ollaan, niin meidän pitää saada energiaa. Niin, ja vähän rasvaakin. Noista paistijauhelihaa on vähän rasvatonta, niin täällä on vielä tämmönen niin pihvien kanssa pientä ylläriä. Tämäkin sisältää ehkä hieman HK American Baconia. Eli suomeksi sanottuna Keijolla on kovat kaulassa. Eli meillä on tulossa. Ihan saa nähdä, jääkö tästä aamupalaksi. Mitäs jätkät sanotte, olisiko kova, jos olisi aamulla pekonia ja... Oi. Kyllä maistuisi. Ai nyt se maistuisi. No totta kai se maistuu, aina se maistuu.
Mites Naumanen? Minkälaista on ollut? Liian hieno. Juuri nyt tuntuu Upealta. aika yksipuolisia sanoja. Eikö keksi enempää? Niin kuin mä tuolla aikaisemmin totesin, sanattomuksi vetää. Niin, ei tarvitse. On niin puhdasta ja hienoa ja hiljasta ja mitä vielä. Kaunista. Ei tarvitse sanoja enempää. Ne tajuaa, jotka tajuaa tämän. Jonnet ei tajua. Mä veikkaan, että tässä on vähän semmoista, että tässä on moni muukin kuin pelkät jonnet, jotka ei tajua tätä. Aika moni aikuinen. Niin, tää on selittämätöntä. Tätä oikeesti, se on niinku tässä hienointa. Et se on ihan sama, minkä videon sä katot, minkä kuvan sä katot ja kenen juttuja sä kuuntelet. Niin tätä ei voi oikeesti, tätä ei voi vaan mitenkään muuten kokea juuri niin kuin kokee kuin näin. Tekemällä itse. Tekemällä itse. Juuri näin. Fiiliksiin voi päästä pienemmästäkin, mutta tää on niinku ihan mykistävää. Tää on niinku vittu melkein tippalinssivellä. Niin, tää on niin, oikeesti. Tää, siis, sen välillä, että onko semmonen ilon kyynel vai puhdas mielihyvän orgasmi. Varmaan molempia. Niin, jompikumpi tai molemmat. Vähän vaihdellen vielä. Pari tuolla ja sitten tänne takas. Tässä näin. Toisen ei ele tonne päin. Takana uukka. Takana piili. Metsäjännis juoksi äsken tästä. Metsäjännis heitti lenkin meidän edes. Jani näki, muut ei. Nyt olemme avotunturissa. Haluamme olla jo korkealla. Nyt alkaa hiukan tuuli käymään. Mutta aika on maltillinen. Nyt täytyy pysyä vaan liikkeessä koko aika. Ettei tuu kylmä. Just itse villa paina pois ja hajalahtaa tila. Ei haittaa enää aamun pieni ärripurri. On kaikki kyllä kadotettu ja unohdettu. Huonosti nukutut työt ja harmitukset.
pienen sempalonin jälkeen päästiin Pökselle. Täällä on tiukka analyysi. Mikä meni vikaan? Ai. En tiedä, mutta osannut tänään hiihtää. On vähän takki tyhjä. Niin kuin toi juomaveden otto paikalta tänne, niin siihen mä niin kuin tavallaan rupes hyytyä pikkuhiljaa. Jari on alfa, hän ei hyydy. Tämä on niin satana hienoa aluetta, kun tuossa kun katselin sitä ylhäältä, niin vittu kaikkea ihmiselle. Oliko tää kuuma vai laitoiko se nyt jostain muuta? Ei se kyllä ole enää. Ei, minä otin tästä vitu isosta kattilasta. Aha. Nyt tästä tuli taas ei lapsille tehty. Aika kuva. Vittu talo ihmisille ihan vittu kaikkea. Siellä käytiin. Mistä me tultiin? Tuosta välistä vai? Eikö tultiko me täältä? Ei, mistä me tultiin? Välillä. Täältä. Sieltä joo. Tuosta. Ai niin, se puuttuu se kananmuna, onko se? Täältä puuttuu enää. Siellä on possun kylkeä ja eränkävijän juustoa ja tiesin on pekonen. Ja minun kananmuna meni, mutta se äskeinen leipä oli melkoinen kerros. Se oli hyvä hässäkkä. Keli on taas niinku tollanen vähintäänkin kohtuullinen. Erittäin mukavan näköistä. Lähdetään tänään käymään Härkätunturilla ja kuvataan vähän skimpa-touhuja sitten siellä. Jani lähtee skimpaamaan. Mm-hmm. Metsäsuksi skimpausta. Mitä sä teet? Laitan zompaa vähän enemmän tämmöstä niin sanotusti hankikantoa, ettei se uppoa niin syvälle. Miksi sitä sitten hienosti sanottaisi? Se on ehkä just sitä. Mitä se hienommin tarvitsee sanoa? Niin. Eli sitten olisi niinku tulossa tämmönen. Näytetään. On kyllä komeasti tehty. Jumalation. Ei oikein riittänyt kantavuus, niin Jani vaikersi semmoisen. Kantavuus oli hyvä sana. Käytinkö minä äsken sitä? En minä osannut käyttää niin minä sanaa. se on kyllä niistä sivistyssanoista vaikeimpia. Mutta taisit kyllä niin kuin hankikannosta puhua. Että ihan asian ytimessä olit. No worries. Ei tarvitse ottaa toista klippiä. Se on vähän karumpi keli. Vaikka niin on siis aurinko paistaa, mutta heti on pakko vetää untsikka päälle, kun oli vinkka kävi. Niin kuin verrattuna eiliseen, kun tässä oli. Niin. Joo. On ihan selkeästi kylmempi. Joo. Nyt vähän pientä putsaustouhua. Olemme valmiina lähteä. Se olisi niinku... Jari on tosiaan lähtövalmiina. Härkätunturi huipputus. Vaille tämä päivä valmiina. Vähän lyhyempi kuin eilinen. Ei tiedä. Niin, no teidän. Hei, lasketaan tonne. No niin. Voi kun... Voi. Jani on ottanut hienon suunnan meille. Ja lähdetään sitä pitkin menemään. Tuossa ollaan. Ehkä ollaan pikkusen tullut vähän häitteenkin päin. Jos se lähtee nyt heti lasneen. No joo. Mut kuitenkin kuta. Kapua mistä ylöspäin. Alkaa olla kyllä. Maisema on kohdallaan taaskin. Hienot niitokset ja... Ai. Niin monta kyllä. Tähdet taivaan.
Porsaat tulee. Porsaat tulee pikkuhiljaa. Meillä tuntuu. No. Tuo selkeästi muista ohjelmaa. Villapaita ole. Turhan vähän tuulee sen verran paljon, että tarttis laittaa vähän lisää vaatetta, tuulen estävää sellaista. Muuten lämpö on kyllä hyvä, mutta viima on kyllä pureva. Vaikka tuolla kämpillä näytti, että auringossa nollassa, niin juuri nyt ei kyllä tunnu sitten. Tuolla oltiin eilen. Oli kyllä komea paikka. Mitkäs Janssoni on tunnokset? Termos! Tätä ajattelin kuule hörppiä täällä Härkätunturin laella. Joo, termosta. Ei termosta, mutta termoksen sisällä olevaa Nost talviurheilujuomaa. Joka toivottavasti on myös lämmintä. Niin, on kuumaa. Suosittelen. Niin. Kyllä. Ja komiataan. Let's go! Nyt päästiin päkkiin. Ja Jarista on tulossa nyt vapaa-laskija. Totally. Se oli nyt ihan liekeissä ja Paitsi että ei vaan aika riitä. sitten Jani veti kuusamolaiseen tyyliin kyllä aina suoraan ja paketti tiukkana alas. Käpä kyllä sukseen ja mieti sitten pystystä kauheasti vetämään jotain muuta. Kuinka paljon haluat mutkamäkeä vetää? Niin. Oliko Mia? Oli. Nyt otetaan iltarommit. Iltapäivärommit. Niin, IP-rommit. Auringossa. Aina. Kokeile tätä pulloa. Edestä yli puolet on mennyt. Liikutatko sitä? Pistääkö se kokonaan jonnekin sivuun? Joo, panna ihan maahan.
Se olikin siitä. No kun tuo yksi istuu siellä. Hunajaa ei ollut. Ei oo tässä nyt. Kai nyt ei oo hunajaa. Mä olin itse kaakaolinjalla. Oletko kaakao? Rommi kaakao. Oi jumalauta. Saat sä sinne vielä kaakao tuossa alueella? Mulla on se purkki tossa. Se Jari tosta nyt rauhoittuu. Kaikki minun syyt. Ei. Ai että. Muistikortti täynnä tätä. Bullshit detector. Bullshit generator. Tässä alkaa tulla vähän viu. olevan niin kuin ihan helppo. Pääsikö mä vähän? Saat. Ai jaa. Ai jaa. Aika ortodoksinen meikäläisellä. Kato. Se oli alkureissusti tosi niinku höveliä päällä. En tiedä laitanko mä itelle vielä, mutta laitetaan toi. Mulla kerralla vähän haukuttua. No niin, vittu! Jumalauta, aina sama saatana jätkä! Sanotaanko näin, että mä en tehnyt mitään, mitä sä et olisi tehnyt mulle. Autiotuvalla ollaan nyt se toista vai kolmatta yötä nyt ollut. Ilta-aurinko alkaa tulee. Aurinko menee laskee tonne mökin taakse. Ja tulossa aika kova pakkasyö, -35, ainakin pitäisi mennä mittarit, mutta toi lämpötila. Saa nähdä mikä on totuus aamulla sitten. Ei tää nyt vielä paha ole. Seuraava yö sit voi olla vähän hankalampi, kun pitäisi mennä kotatelttaan yöksi, niin siinä saattaa vähän tulla viileämpi, mutta sen näkee kuinka sinne sitten käy. Mutta on tää kyllä ilta-aurinko tässä Siimeksessä, niin on kyllä niin kuin aivan uskomattoman hienoa. Ja vaan olla pakkasta on -12 tällä hetkellä. Ei mitään älytöntä vielä, mutta kyllähän tuolla kiva on olla tuolla tuvan lämmössä.
ottaa semmonen time frame tästä Autola-hommasta. Se on vähän myöhäistä. Et saanut oikein sillä, että tulee kaikki nätisti. Tarpeeksi pitkä. No. Time frame. Mikä se on? Timelapse. Timelapse. Joo. Se on viimeinen... Se pitäisi pistää tonne. Niin. Näkee kaikki. Se on sun näin. Ja sit siinä ääntä. Niin, mutta ei sitä aina tarvitsekaan olla ääntä. Ei siinä tarvitsekaan. Hei. Kello on... Hei. Mitäs kello on? Kello on 7. Oli 7. Ja viimeinen kämppäyö. Niin. Niin. Mitä sä penäät? Miten sä Jarno nukuit? Nukuit sä Jarno hyvin? En nukkunut hyvin. Olen nukkunut erittäin huonosti. Okei. Okay. Ihan siisti. Ihan jäätävä hikoilu ollut koko yö ja hikoillu. Eikä auttanut edes liehittelyä, eikä pussin avaamista. Siis pussin tuli auki koko aika, mutta joo, vähän tämmönen. Näin joskus, näinkin. Mutta toivottavasti tulee hyvä aupala. Jani on kova sahama. Saasitko hyvin? Hyvin saa se loppuunkin hiviö. Jaha. Ketä saa. No niin. Joskus siitä. Joo. 6 aikaa käytiin tuolla virtsaamassa, niin 26 astetta oli pihalla lämpöä. Pakkasta siis. Karvalakistakin ehkä päätellä. Mutta ihan tämmönen yö, jos tulee tuohon kotaan ensi yöksi, niin saa nähdä. Mutta sitä kohtaa. Lähdöhetki on koittamassa. Ei oo pelkoa, että tarttu suksen pohjaan lumi. Niin, nyt on aika pakkanen. Mut mittari näyttää 0. Kuinka harvasta Kyllä se lämmin. Aurinko lämmittää todella mukavasti. Sieltä se Jarnokin tuli poroaidasta läpi, että heilutti. Ai, sitten poroaitakin. Hyvä. Jaha, ensin nousut oli vähän varustetta pois ja taas matka jatkuu. Yllättävän helpolla tuli toi nousu. Joo, siis kun miettii, että kuinka pitkä matka tästä tuntuu olevan sinne kämpälle, niin siihen nähden tämä oli ihan ok. Ollaan hyvässä matkassa. Kello on 10:30 ja ollaan nyt jo tätä meidän omaa tekemään latua pitkin tehty. Pitkä pätkä ja takaspäin. Meneekö tosi hienosti. Tässä on tosi helppo mennä. Tässä omalla kovalla pohjalla. Ja pääasiallisesti alamäkeen, niin sekin vie. Nyt tästä voi niinku nauttia. Nyt on tää niinku nautintollinen. Katsella maisemia ja fiilistellä auringon lämpöä. Ottaa niinku ihan rauhallisesti. On kyllä mukavaa. Pojat menee kaukana. Pojat meni tonne edellisen leiripaikalla tauolle näköjään. En tiedä mikä mahtaa olla agenda. Onks lounas jo vai? Lounastauko. Oh yeah. Oh yeah. Sulla on siinä turmat pasta bolognese. Yes sir. Oh yeah. Lähti nätistä. Ei sukset siihen. Mitä vittua?
se irtos. Joo. Jäniskevennys. Sillä lailla. Moon in the sky, I'm looking at the moon in the sky. This shouldn't come as a surprise, but I can't sleep. War in my mind, I'm trying to fight a war in my mind. I don't know who's the winner tonight, but it ain't me. Where are you now? When my fears are worse than ever, when the